Islam käsittääkseni on pysynyt hyvin muuttumattomana aivan alkuajoistaan asti. Onko realistista olettaa, että kritiikkiä, olisi sitten tunne- tai järkiperusteista, esittämällä voitaisiin muuttaa jotain näin monoliittista asiaa? Minä en tiedä, miten paljon islamia on mahdollista muuttaa ulkoa käsin, mutta toisaalta islam ei enää ole mikään ulkopuolinen asia. Se on osa meidän yhteiskuntaamme. Ja sen takia islamia ja islamin uskoisia on voitava käsitellä samoilla pelisäännöillä kuin kaikkia muita ihmisiä ja ryhmiä, jotka ovat osa tätä yhteiskuntaa. Ja missään tapauksessa tilanne ei parane sillä, että oletetaan jonkin ryhmän loukkaantuvan ties mistä, loukkaannutaan valmiiksi heidän puolestaan, kohdellaan heitä kuin pieniä lapsia tai vammaisia. Ja tässäkään tapauksessa kukaan itse asiassa ei ole loukkaantunut, ilmaissut loukkaantuneensa tästä kirjoituksesta lukuun ottamatta apulaisvaltakunnan syyttäjä Jorma Kalsketta. Et minun mielestäni on hyvin huolestuttavaa, että meille muodostuu tällainen virkaloukkaantujien veljeskunta, joka loukkaantuu erilaisten heidän mielestään suojelua tarvitsevien vähemmistöjen puolesta. Minä itse en usko, että muslimit olisivat ryhmänä niin yksinkertaisia, että heillä olisi noin keskimäärin vaikeuksia ymmärtää, mitä tässä kirjoituksessa ajettiin takaa. Nimenomaan tämän islamia ja Muhammadia koskevan lausunnon osalta tekstissähän oli kysymys siitä, että voidaanko tosiasioiden sanomista tai loogisten johtopäätösten vetämistä kriminalisoida vain sillä perusteella, että jokin ryhmä kokee ne loukkaaviksi. Minun mielestäni ei voida, koska se johtaa erilaisten ryhmien eriarvoisuuteen, sillä erilaiset ryhmät, kuten tunnettua, suhtautuvat hyvin eri tavoin siihen, että heille pyhiä arvoja loukataan. Keskimääräinen kristitty yleensä ei kovinkaan dramaattisesti reagoi kristinuskoon tai kristinuskon pyhiin instituutioihin kohdistuvaan kritiikkiin tai jopa suoranaiseen pilkkaan. Että jos pelkkä muslimien loukkaantuminen tai muslimien oletettu loukkaantuminen riittää tekemään jostain teosta rikollisen, niin silloin laki suojelee muslimeja erilaisella voimalla, kun se suojelee kristittyjä. Ja edellä mainitun perustuslaillisen yhdenvertaisuuden näkökulmasta tämäkin on minun mielestäni sietämätön tilanne. Voitaisiinko tässä kuitenkin ajatella, että valtiovalta ei ehkä niinkään suojele tässä tapauksessa pientä islamilaista vähemmistöä, vaan suomalaisia itseään mahdollisen kansainvälisen erilaisten kommenttien aiheuttamien reaktioiden suhteen? Tuoreessa muistissa on varmasti ihmisillä se, mitä tapahtui Muhammed-pilakuvien jälkeen, jolloin Tanska sai hyvinkin jyrkkää kansainvälistä kritiikkiä myös hyvin monesta muusta suunnasta kuin tanskalaisilta muslimeilta. Onko tässä vaarana, että suomalaisille Suomessa käy samoin? On varmasti vaara, mutta ongelma ei kuitenkaan tässä, kuten ei näiden Muhammad-pilakuvienkaan tapauksessa, voi olla se kritiikki itsessään, vaan se, että tietty osa väestöstä on oppinut sen, että heillä on oikeus herkkänahkaisuuteen omaan uskontoonsa kohdistuvan kritiikin osalta. Että jos terrorismilla ja väkivallalla saadaan ihmiset harrastamaan itsesensuuria, niin silloin terrori ja väkivalta ovat saavuttaneet tavoitteensa. Minun mielestäni terrorin ja pelon edessä ei voida antautua. Pikemminkin on niin, että jos kritiikki herättää raivoisia reaktioita, niin silloin kritiikkiä on voimistettava. On nostettava tässä tapauksessa muslimien kipukynnystä ja ärsyyntymiskynnystä. Jos heidän loukkaantumisiaan tai oletettuja loukkaantumisiaan jatkuvasti myötäillään, yhteiskunta alkaa sensuroimaan itseään ja kaikkia islamiin kohdistuvaa kritiikkiä, niin ärsyyntymiskynnys muslimimaailmasta laskee entisestään. Onko Suomen lähihistoriassa nähtävissä vastaavanlaisia yhtymäkohtia nyt siihen, mitä tänään näemme? No jos ajatellaan koko tätä oikeusprosessia, joka alkoi viime kunnallisvaalien jälkeen kilpailevan poliittisen ryhmittymän Vihreät naiset ry:n tekemästä tutkintapyynnöstä,
jolla uhkailtiin aluksi useita päiviä ja pyrittiin kiristämään Timo Soinilta erilaisia lausuntoja, irtisanoutumista. Sitten ajatellaan, että tämän syytteen nostamisen kanssa vetkuteltiin, sillä pyrittiin selkeästi vaikuttamaan eurovaalien ehdokasasetteluun. Nyt tämä on minun nähdäkseni ensimmäinen puhtaasti poliittinen oikeusprosessi Suomen lähihistoriassa sotasyyllisyysoikeudenkäyntien jälkeen. Voi kuulostaa liioittelulta verrata tätä sotasyyllisyysoikeudenkäyntiin, mutta luonteeltaan tämä on tietysti ollut hyvin samankaltainen. Syyllisyys on ollut tiedossa etukäteen ja oikeusprosessin aikana on ainoastaan pyritty keksimään rikos. Entä suomettumisen aika? Pelko väkevää naapuria ja tämän äkkipikaisia reaktioita kohtaan? No jos vertailukohdaksi otetaan synkimmät YYA-ajat 60- ja 70-luvulla, niin siihen nähden tämä on tietysti vielä surullisempi tapaus, koska edes tuolloin ei yrityksistä huolimatta saatu eduskunnassa ajettua läpi niin sanottuja rauhanlakeja, joilla oltaisiin voitu kieltää Neuvostoliiton arvosteleminen. Nyt meillä on laki, joka ei määritelmän tasolla kiellä islamin arvostelua, mutta jonka tulkinta de facto tekee mistä tahansa islamiin ja Muhammadiin kohdistuvasta kritiikistä laittoman. Ja kyllä Suomi on ottanut pienen askeleen kohti pimeämpiä aikoja tällä tuomiolla. Aiotko kuitenkin jatkossakin kirjoittaa islamista? Aion jatkossakin kritisoida ihmisten eriarvoista kohtelua syyttäjien, viranomaisten ja median taholta, kyllä ehdottomasti. Viimeksi eilen juttelin oman vanhan ystäväni kanssa. Sivusimme sinuakin ja ystäväni oli tutustunut teksteihisi, piti niitä erittäin oivaltavana, hyvin kirjoitettuna, mutta sanoi samaa kuin useat muutkin. Halla-aho kärjistää niin tavattomasti. Miksi teet näin? Onko sanomasi läpivientiin kärjistys ainoa keino vai voisitko ajatella käyttäväsi muitakin keinoja? Mielestäni viimeisten vuosien ja varsinkin viimeisen vuoden kokemus on hyvin osoittanut sen, että näistä asioista voi joko puhua sivistyneesti, jolloin kukaan ei kuuntele, tai kärjistäen, jolloin ne asiat saadaan ylitettyä kipukynnys, saadaan ylitettyä ärsyyntymiskynnys, saadaan nostettua nämä asiat esille. Siis ihannetilanne olisi se, että näistä asioista käytäisiin laajaa asiallista keskustelua. Mutta minun syyttämiseni epäasiallisesta keskustelusta on melkoisen asiatonta niin kauan kuin muut osapuolet eivät käy sitä keskustelua lainkaan. Nyt jos punnitsee kirjoituksesi sisältöä, sen implikaatioita sananvapauskysymyksiin sekä saamaasi tuomiota, kadutko sitä, että kirjoitit sen mitä kirjoitit, ottaen kuitenkin huomioon, että olet saanut sanomallesi melkoisesti mediahuomiota? En missään tapauksessa kadu. Että tällaiset varsin pienet henkilökohtaiset seuraamukset ovat minun mielestäni pieni hinta siitä, että yhteiskunnassa vallitsevat kirjoittamattomat säännöt saadaan nostettua pöydälle niin, että niistä tulee kirjoitettuja sääntöjä. Nimittäin jos minä olisin ilman tätä kirjoitusta väittänyt, että somalit nauttivat mediassa ja viranomaisissa erityissuojelua tai että islamia ei saa arvostella samoilla kriteereillä kuin kristinuskoa, niin tämä olisi tyrmätty valtavirta mediassa, että eihän se näin ole. Tämä oli pakko todistaa. Nyt me olemme nähneet, että islamia ei saa kritisoida samoilla säännöillä kuin muita uskontokuntia.